Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla ollaan hyvän ystäväni Dennis Häggblommin kanssa Allsång på Skansenilla, eli Tukholmassa. Ei muuta kuin laitetaan video käyntiin, lähdetään Vaasasta. Siinä oli jo aika lailla tekemistä. Keretään edes lentokoneeseen, kun lähtee Denniksen kanssa. Jotenka kaikkea voi odottaa. Ei muuta kuin reissuun päin. Ja ei muuta kuin lennolle. Vaasasta lyhyt on. Tää ei oo, Dennis, ihan sun kotikenttä sentään. Ei oo ihan, mutta kyllä täältä aika usein lähdetään. Hyvä kenttä tämä. Tää on 55 minuuttia, ne ollaan Tukholmassa. Se on aika nopea. Kyllä. Elikkä me ollaan sama aika Tukholmassa, kun lähdetään tähän. Vai kun se on 55 minuuttia, niin ollaanko me niinku 5 minuuttia ennemmin Tukholmassa, kun lähdetään täältä? Joo, teoriassa joo. Tää on kyllä logiikkaa. Mut näin se menee. Oli jo portti suljettu, mutta päästiin. Älä sit mene siihen Helsingin koneeseen, mä et sinne pidemmälle vaan. Mitä sä sanoit, että ei tänne tarvi ajoissa tulla? Tää on niin pieni kenttä. Ne meinas, ettei me päästä koneeseen ollenkaan. Ihan. Tultiin me ehkä vähän myöhässä, mutta... No ei oikeastaan. Vieläkin on 20 minuuttia lähtee. Ei mun kello mukaan. Ei, Denniksellä on vähän oma kello, mut puhumalla päästiin. Joo. Ja sit mennään. Vitsi, on kyllä hienon näköisiä pilviä. Joku vähän Dennis klappaa. Aika pyöränlaakari vaihtoa. Olisiko spacer irti? Huikkaa tosta neidolle kun lähdetään, että kattoo pyöräpuntit tuolta. Päästiin perille. Tai siis, päästiin jo. Arlandaan. Seuraavaksi aletaan miettimään siirtymistä Tukholman puolelle. Jaha, päästiin. Ei ollut tiukallakaan. Helposti. Dennis tekee vähän töitä välillä. Jaha, milläs Dennis matka jatkuu? Arlanda Express. Yritetään löytää semmonen. Ja sä kerroit, että sä olit jo majoituksen kattonut. Mä oon aina ajoissa. Kaikkialta ajoissa. Majoituskin on katsottu jo Pietarsaaresta Vaasaan menevällä matkalla. Mut nyt löytyy. Tästäkö saa ostaa liput? Joo. Ne on ostettu. Homma hoituu. Yeah, no problem. Siellä luki 2 minuuttia lähtö, mutta täällä oli kerroksia. Me lähdettiin käymään ylhäällä. Oho, kyllä, mennään alaspäin. Siellä lukee Tåg. Sinne mennään. Sieltä kyyti. Muuten Ville. Kerro. Käännä kamera. Otapa käännä. No niin. Siinä joudutaan vähän käydä. Nyt ollaan Tukholmassa. Nyt laitetaan tukka meinaatko, että olisi jotain? No ei, pikkasen fiilaa. Pikkasen, katsotaan. Jos me löydetään, niin käydään. Mitäköhän mun äiti sanoo siihen? No kunhan ei kaljuks vedetä vaan. Katos. Se sanoi, että... Ei voinut... Oi, jaha. Se menee toiselle puolelle. Se olikin toisella puolella rakennus. No niin, helposti kerettiin. Tän reissu hommat on ollut minuuttiaikatauluja. Menee oikeeseen suuntaan. No problem. No niin pojat, veikatkaa sitten kuinka lujaa tää menee, kun tossa oli tollanen speed. Onko siinä? Ei se näy nyt, mutta mikä on huippunopeus? Ehkäpä mittari näyttää 150. 150. 200. 200? Mä sanon 189. Katsotaan. Kanelbulle on niinku voittokortti. Kanelipulla. Joo. Asia selvä. Joo. 159, kato, kiihtyy. Tästä tuli jännä skaba.
167. Joo. Mitä se oli sulla? 200. 200. No jännäks menee peli. Paljon oli? 187. 187, aika kova. Kyllä on. Kohta Villellä Kanilbulla. Kanilbulla. Kyllä se vaan siltä näyttää. Ei se ei parin sataa, se ei mene. Ja kyllä se kanelipullat meikäläiselle jäi. 189 vai näkyykö 190? 189 se jäi. Kyllä. Se oli hyvä. Se on varmasti käynyt lukemassa jostain. Googleteltiin. Mitäs me seuraavana otetaan joku? Otetaan joku sähköpotkut tai sitten... Niin täällä on niitä. Noniin, katsotaan mihinkä me päädytään. Yes. Täällä on ihan vaan muutama Boltteja ja skoottereita. Se on ihan ok, että on nastat alla. Ei tiedä koska Tukholmassa sataa lunta seuraavan kerran. Ja Uber Eatsia. Business kukoista. Päädyttiin potkulautoihin. Kaivetaan jostain meille sellaiset seuraavana. Niin lähdetään ajamaan kohti hotellia. Dennis, koulussa mä opiskelin ruotsia, niin tiedätkö mikä oli eka mitä opetettiin? När går nästa bussen till Slussen? Missä on Slusseni? Slusseni on käydä. Voidaan käydä Slusseni. Mutta me mennään potkulaudoilla. Mennään potkulaudoilla. Sä navigoit. Mä navigoin. Ei voida mennä hukkaan. Ei voida mennä. No niin, lähdetään matkaan. Yes. Muutaman kerran ajellut tuolla Vaasassa tällaisella ja Jyväskylässä ja heti sen jälkeen Tukholman keskustassa. Nähtiin Sergelin torit ja kaikki. Dennis sanoi, että meidän hotelli on tossa oikealla. Siinä. Radisson Collection. Viedäänkö me reput sinne? Viedään reput sinne ja lähdetään vähän kylille. Sitten lähdetään kylille katsomaan, mistä saadaan muutama kylmä olut. Ja päästäänkö me tällaisella veneellä sit sinne Skansenille? Kokeillaan, jos sillä pääsis. Me vähän selvitellään. Lähdetään kattoo hotelli. Yeah. Dennis valitsi Radisson Collection. Onko ollut ennen? En ollut. Yleensä en ota samaa. Mä haluan aina katsoa. Niin joo, katso mikä on hyvä. Okei. Sä olit matkalta varannut. Joo. Ja soitellut. Mä soitelin jo. Nyt selvitellään lisää. Joo. Homma hoidossa. Saadaan lisäpetiä vastaan. Hei, me mietittiin äsken, että mihinkä sun ruotsin kielen taito katos? Vai eikö hän osaa ruotsia? Niin, näköjään ei. Mä ajattelin, että ton näköinen kaveri kyllä luulisi, että se tajuaa, että sä puhut ruotsia. Mutta ehkä hän on English girl. Joo. No se voi olla. Jaha, no niin. Nyt on huone. Mä tilasin 2 eri sängyt, mutta... Joo, ei se. Kyllä. Meillä tulee sänky. Joo. Eikö sä sanonut, että tulee siinä? Onko siinä nahkakeinu? Siinä. Ja mä katson aina missä kohtaa TV oli. Senhän saa nyt siirtää mihinkä haluaa. Joo. Siinä on rullat alla. Onpa ratkaisu. Mutta sä otit tällaisen nurkkapöydän täältä. Voi lukea kirjaa ja laittaa... Joo, tietä. Tukholmassa ollaan. Kyllä. Siinä. Fiinimmin olla siinä. No joo. Kovasti mietitään aina, että minne mennään, mutta nyt oli mainos sen verran hyvä, että tänne me mennään. Puhelimet pois. Joo. Denniksellä ei soi kuin kohta yksi Volvo vaihdelaatikkoremppa. Mennään. Makeen näköinen mesta hei. Tässä laiturilla. Kuinka sä oot sit mukana vaan? Joo, mä uin aina alas. Täällä on se ollut tiekko. Kato. Fritjof. Näitä riittää. Mennään katsomaan millaista koktailia saadaan Kaiplatz 18. Tilattiin vaan jotain vihreitä, kun kaikilla naisilla täällä terassilla oli vihreitä. Muut joinin. No me ei tiedetä vielä. Me tos mietittiin, että se voi olla ihan hirveetä tää meidän juoma.
Mutta kyllä... Se on niinku vegaani, tiedätkö? Tää on varmaan alkoholiton vegaanijuoma. Pinaattia ja jotakin. Terveydelle pinaattia ja minttua. No ei paha. Ei vaan. Toimii. Kyllä se eka oli parempi. Joo, mutta ei huono. Ei huono. Pitää uskalla kokeilla kaikkia. Oliko tässä nyt sitä basilikaa? Eiks nää on onko nää basilikaa? Ei vai se minttu. Hyvä oli terassi, mutta sitten Denniksellä tuli nostalgiakaipu. Mitä sä sanoit äsken? Tämmöisellä kalustolla vedettiin alkuvuosia nää kaikki drifting-vehkeet Ruotsia ja Norjaa. Ja varmasti 10 Ruotsi-keikkaa tämmöisellä. Paljonko sinne mahtui renkaita kyytiin? Kyllä siinä mahtuu. Ja Aisaakin. Meillä on jääkaappi Aisan päällä, tiedätkö? Oi. Ja 5-6 henkeä aina lähdettiin tällä. Yhdellä autolla. Yhdellä Riissellä ja ajettu sitä 600 000. Niin se vaan päästi. Eikä jättänyt koskaan. Luotettava oli. Luotettava veli. Volvo. Tuo on hieno paikka, pojat. Nyt. Laituripaikka. Mutta kyllä justiin tuossa höpöteltiin, että kyllä jos olisi Vaasassa tällainen, niin saisi olla haavilla tästä nostamassa jengiä. Niin siinä olisi. Yes. Siinä on aika tollanen riski tipahtaa. Meillä on turvallinen Ville tossa. On, ei hätää. Ehkä tähän illalla nousee saa verkko. Päästiin sisälle. Missä me ollaan? Funikulääri. Skansenilla. No ja. Se katteli, kun me tuossa vähän käveltiin ekstraa, niin mulla oli sen verran hikki. Se kysyi, että haluuks mennä tolla, että se maksaa 2 euroa ekstraa. Niin vähän me otetaan. Tää on hyvä. Tää on toivottavasti parempi kuin se Turussa oleva, mikä ei toimi koskaan. Sekä ei toimi? Turussa joo, se ei toimi. Joo, se oli reitti. Se on korkea tämä koko saari. On tää kyllä. Nyt ei näykään kuinka pitkälle, mutta eiköhän me tuolta löydetä maisemapaikat. Sellaisella tultiin vaan perille. Welcome til Lille Skansen. Jaha. No niin, nyt me etsitään vaan lava. Täällähän on siis Dennis paljon kaikkea. Siinä on teatteri. Sitten täällä on jotain maatalousmuseo ja alempana oli Viikinkimuseo ja Vaasalaiva, Grönalundi. Täällähän on terassi. Tässäkö se on? Tässäkö se on? Ruotsalaisia kansantanhuja. Kyllä. No, katsotaan tonne päin. Se puhuu vähän suomea tuolla. Vähän, kyllä. Se on askas palvelu. Oli. Täällä ollaan, hei. No niin. Rupeeko jännittää? Katsotaan mitä meille tänään tapahtuu. Jaha. Kato. Oi. Pitää ottaa kuva nyt, kun ei ole vielä yleisöä niin paljon. Mä kovasti pohdin, että mitä ruotsalaisuutta me täällä maistetaan, niin... Köttbullar. Ja niinku tuolla luki Swedish meatballs. Saatiin aika hyvä pöytä. Kyllä tässä kelpaa syödä. Kyllä. No nyt ollaan pyhimmässä. Tätä on odotettu. On pari vuotta odotettu, että päästään katsomaan. Ja löytyi hyvä terassi tästä. Tuolit oli... Lauantaina alettiin katsoa tuolipaikkoja. Yöllä Power Truck Showssa. Ne oli loppuun. Ei ollut enää jostain syystä. Se on niin kuin mun pikkusisko sanoi, että te ajattelitte, että niitä on vielä jäljellä pari päivää ennemmin. Niin, kuka nyt tänne haluaa? Niin. Näköjään niitä on. Aika paljon porukkaa alkaa olemaan. Mutta että tää on oikeesti hyvä.
Hyvä mesta, tästä näkee ihan täysin lavalle. Täällä on tosiaan terassi on tässä lavaa vastapäätä. Syötiin lihapullat ja muussi tossa poikien kanssa. Ja löytyy kaikenlaista Aperol Spritzistä lähtien ja tuolla sivummallakin on ruokapaikkoja. Jotenka ei täällä nälkä ja jano ei tuu. Käydään tsiikaas ennen kuin tää alkaa, että millaisella mestalla tää koko paikka tosiaan on. Ennen kuin on meteliä, kuvaillaan tietenkin sen jälkeenkin vielä että millainen paikka, koska en mä käynyt tässä vielä ollenkaan. Siellä näkyy, onko se nyt Grönalundin huvipuistolaitteita, näköjään mennyt jo kiinni, mutta aika kovat maisemat täältäkin on ympäri ämpäri. Siellä on vähän laivaa ja korkealla paikalla. Ja täällähän on toinen seisomakatsomo. Täältä näkee kanssa, että tänne ei tarvi lippuja ostaa. Eli jos haluaa istumaan, niin pitää ostaa liput, mutta ne tosiaan oli loppu. Jotenka ei päästä sinne. Mut muuten, täällä on ihan hyvin tilaa. Nehän sanoo, että joka kerta täällä on kuitenkin tilaa seisomakatsomoille. Jos saatte päähänpistoa, että haluatte yhtäkkiä lähteä katsomaan, niin kannattaa lähteä ehdottomasti, koska kyllä täällä tilaa riittää ihan hyvilläkin katselupaikoilla vielä tähän aikaan, kun kello on 7:30 ja 8 alkaa täällä show. Täällä meidän pojat on tuolla. Ei, ne kattelee puhelinta vaan. Siinä on meidän mestat, mutta täältä ylhäältäkin ihan hyvin näkee. Noin 10 minuuttia sitten ei tässä mitään hirveitä ruuhkaa ollut. Niin näkee kyllä tästä pidempikin mies. Siellä ne näkyy ne istumapaikat. Kyllä se on vaan makea päästä tänne. Pari vuotta tästä on heitetty läppää ja pohdittu, että koska keretään lähteä. Mutta nyt löytyi tämän kauden viimeiseen näytökseen löytyi aikaa ja paikka ja keli tuli mitä mainio, niin kyllähän täällä kelpaa. 15 minuuttia ja täällä käydään läpi. Käännetään tosta. Täällä käydään ohjeita läpi. Ei tiedetään mitä pitää tehdä, kun tulee tieto. Kamera kun liikkuu, niin mitä tehdään? Ja me todettiinkin tossa, että jos Suomessa sanottaisiin, että kamera tulee tuolta, niin hiljasta olisi käännettäis vaan pää. Ja täällä ei ole edes alkanut vielä kaikki, niin täällä on jo ihan jengi valmiina heiluttelemassa kättä. Jengi on liekeissä. Mä näytän ihan, että mä olisin juonut perkeleesti enemmän, kun tää lakki on niin vino. Me ei muuten löydetty sitä parturia. Ei löydetty. Ei ollut rantaa kukaan laittanut turkkilaista barberia. Mutta Chetbuller on syöty. No, ne on. Hoidetaan se itse. Mieli on hyvä. Kyllä, sillä me pärjätään. Jännitys tiivistyy. No niin. Låt mig sjunga dig nu. Åldra dig ungdomlig grönska. En annan stad är du.
Jaha, nyt on käyty kattoos Allsång på Skansen. Ja, nyt ollaan ollut Stadiljus ja kaikkea siellä. Irjan Brandt ja kaikkea. Te löysitte sieltä tuttuja biisejä. Mikä oli parasta? Se Stadiljus on ihan siitä saa ihan mahapohjasta mennä. Kaikki osas. Kyllä joo, kaikki osas täällä kyllä hienosti. Oli kyllä siisti tapahtuma. Eikö ollut? Eikö ollut? Kyllä. On se eri livenä kuin Kaikilla hyvä fiilis ja sitten oli vielä porukkamäärä. Ihan. niin porukka niin kuin näkyy, että sitä nyt alkaa tosta lipumaan koko ajan poispäin. Kyllä jengiä riitti ja oli hieno. Stockholmiin mitjärtä. Se on nyt. Mutta ei kokonaan, kuuluu vaan intro ja outro. Se on nyt vielä tässä. Sitä ei ole videolla, koska siitä mä vaan nautiskelen. Mä kuuntelin, niin mä en kuvannut sitä. Oikein. Katsotaan mitä vielä keksitään. Aamun ihmetyksen aihe on krominen sammuti. Jaha, mä jäin matkaan. No niin, se on pojat aamupala ja sitten lähdetään metsästää skuutteja. Ja uuteen nousuun vaan. Tukholma aamuruuhkaa skuuteilla. Siinä on aika lailla meininkiä. Pitäisi olla GoPro tossa. Päässä. Radisson Sassissa tosiaan oltiin yötä. Oli pojat hyvä hotelli. Etupiha tämmönen. Merinäköala ei ollut, kun se, mitä Dennis sanoi, että se maksoi 150 ekstra. Joo, jos se saa. Ja me katteltiin mieluummin täältä alhaalta. Meillä oli sisäpihan paikat. Hyvä oli aamupala ja siisti hotelli. Ja lähellä Skansenia. Et jos miettii, että tulee tänne, niin tästä kannattaa kyllä ehdottomasti ottaa. On oikealla puolella kaupunkia heti. Nyt ei muuta kuin Tukholman aamuruuhkaan skuuteilla. Ja takaspäin lentokentällä mennään myöskin Arlanda Expressillä, eli junalla. Se oli nopea ja helppo, oliko se 18 minuuttia kun me tultiin. Niin kaivetaan se nyt täältä jostain Tukholman päärautatieasemalta. Aika iso mesta on tääkin. Nämä on niinku vaasalaiselle yhden kahvilan juna-aseman miehelle. Eikö me täältä nyt löydetä? Pojat tuolla huitelee jo edellä. Ostettiin liput tosta automaatista Arlanda Expressiin, niin muistakaa, jos teitä on enemmän porukkaa, niin painakaa sieltä se gruppi. Me oltiin painassa vahingossa 3 henkilöä, niin tuli yli 1000 kruunua ja sitten kun ollaan 3, niin se oli reilu 500. Se ei tule automaattisesti siinä. Se on pieni vinkki Tukholman kävijöille. Neeslundi siivoja, se on se oma kärry. Hei, me eilen illalla käytiin läpi meidän matkaan lähtöä. Niin mehän todettiin, että se kyllä ei mennyt meidän puolelta vihkoon. Lukee 20 minuuttia ennen lentoon lähtöä pitää olla paikalla portilla. Me oltiin 40 minuuttia. Me oltiin tarkastuksessa ainakin 30 minuuttia. Tai turvatarkastuksessa. Vaasan kenttä, niin kuin tiedät, se on aika pieni. Niin siitä lähti Helsingin lento vähän ennen meitä. Sen portti oli suljettu. Mutta meidän ei. Ei, koska kun me mentiin sisälle, niin ne pyysi ryhmiä 1-2 sisälle. Me oltiin ryhmässä 5, eli me ei päästy edes lentokoneeseen suoraan. Ja ihan turhan takia. Niin. Ihan. Se olisiko ollut vieläkin, kun meidät oltais jätetty. Se ei ollut meidän vika. Mutta toki opittimme nyt siitä sen verran, että tänään ollaan vähän aikaisemmin liikenteessä. Ollaan toki pikkusen isommalla kentälläkin, että mitä vaan voi sattua. Me tullaan alamäkeen 205. Mutta onneksi se veto oli eilen. Jotenka pojat lentokentällä Ganel Bullar on kaffe Kaukoselle. Tää menee alamäkeen lujempaa. 205, joo. Voittajan on helppo hymyillä. Veikkauspullat. Mut sä veikkasit tänään lähimmäksi, niin Dennis tarjosi sullekin. Kyllä. Lohdutuspalkinnon. Ihan oikein. Mä en uskonut, että se olisi kulkenut näin lujaa. Tänään meni lujempaa, kun meni alamäkeen. Aika kova. Ja sitten ei muuta kuin lentoa kohti. Aurinko paistaa Tukholmassa. Katsotaan millainen keli onkaan Vaasassa.
Ja Vaasaan saavuttu. Aurinkoiseen Vaasaan. Vaikka joku sanoi, että täällä on pilvistä, niin ei täällä ainakaan enää ole. Nyt paistaa. Hei! Kiitos kun seurasitte videoa ja kommentoikaa alle, että mihinkä meidän kannattaa ensi kesänä lähteä Denniksen kanssa päiväretkelle, niin katsotaan, jos me toteutetaan hulluimmat ideat. Laita kanava tilaukseen ja paina tykkää ja muista kommentoida, että mihkä lähetään.